Toimivuus on tosi hyvä ja oppilaiden on helppo jättää tavaransa säilytykseen, jolloin heillä on myös enemmän sitten vapautta, koska kaapit sijaitsevat 3 eri kerroksissa ja ovat yhteydessä toisiinsa, jolloin niin heillä on se yksi kaappi käytössä, mutta voivat käyttää sitten 3 kerroksessa, missä haluavat. Kaapeista löytyy myöskin latausmahdollisuus, eli voi ladata kännykkää tai pädiä. Ja kaappien varaushan hoidetaan näillä HSL-matkakorteilla, ja käyttö on erittäin yksinkertaista ja helppoa. Kun kaappi näyttää vihreää valoa, niin silloin viedään kortti siihen vihreän valon kohdalle, jolloin se vilkuttaa hetken aikaa sitä vihreätä valoa, painetaan ovi auki, laitetaan tavarat sisään, suljetaan ovi, luetaan kortti uudestaan siinä samassa kohtaa, valo syttyy punaiseksi, jolloin kaappi on varattu itselle. Ihan tällä perus punaisella kortilla viedään tähän kaapille, jolloin kaappi aukenee. Ja täältä löytyy myös sitten nämä latauskohdat, missä ylempänä voi ladata kännykkää ihan peruslatauksella ja sitten alempaa saa enemmän sitten virtaa, jos haluaa pikaladata tai esimerkiksi pädiä ladata, jos on vähän tehokkaampia. Sitten kaappi suljetaan. Jolloin se ottaa vihreätä, luetaan kortti uudestaan, jolloin se on varattu sitten tälle kortille. Ja sitä ei pysty avaamaan millään muulla kortilla kuin ainoastaan sitten sillä omalla kortilla.